kummallista työtä tällaisen esityksen harjoitteleminen ja suunnitteleminen vaatii? No, aika muista itse. Mä aloitin joku vuotta sitten tämän esityksen harjoittelua ennen kuin mulla tätä pukuaines olikaan. Ja siinä oli muutama, oli just noin kädenliikkeet, miten tätä katanaa oikeasti pyörittää kädessä, ettei saman tien lennä käsistä pois, se vaatii jonkin muista harjoittelua. Mutta kyllä se sitten kumminkin aika hyvin onnistui, että paljon harjoittelua vaan vaatii, ettei sitten heti ensimmäisellä sekunnilla mene katana jonnekin tonne klonks toiseen nurkkaan. Ja sitten on esitys ihan niin kuin ihan huono laatuinen. Hyvin harjoitellut se näyttikin. Miten nämä vokaloidit, joihin saatoin myös tuossa alkujuonnossa viitata, ovat hirvittävän suosittuja tätä nykyään? Mistä ihmeestä tämä mahtaa johtua? No, se saattaa olla se, että hahmot vaikuttaa tai onkin hirveän tämmöisiä yksinkertaisia just kossata ja ne on hirveän yleisiä. Just sen takia, että niistä löytyy lähdekuvia, löytyy tietoja ja kaikkea tommoista ja niitä on. Vaikka niitä on niin monenlaisia, niin yleensä ihmiset ottaa jostain kumman syystä niin kuin sen, just joku Miku Hatsunen, Miku Mekorinen ja kaikki tämmöiset. Niin mä yritin just etsiä tämmöisen vokaloidin, missä on ehkä vähän enemmän, ehkä jonkin verran enemmän sitä työtä sitten. Ja tämä hahmo, mikä just valitsin, oli siinäkin mielessä tuntuu hieman enemmän moniulotteisemmalta, koska tämä perustuu tämmöiseen oikeaan laulajaan, siitä on muutettu se oikean laulajan ääni, kappin ääni tälle vokaloidille. Hyvin syvälle tavallaan vastaavassa. Olet sanonut. Kiitoksia. Ole hyvä ja mene paikallesi. Arvatkaa, alkoiko soida Vanilla päässä. Seuraavana on meille esiintyy Shin Sai. Miten mä olen Dynasty Warriors 7? I know! Very good.
I think you're ready for some real action. Honey, the dinner is ready. Oh, shut up, Mom. I'm there. Okay, that's it. You're grounded. No Xbox for you for a week. Sindarian kuningas Sinbadin. Kaukaa sitä on tänne Lahteen tultu. Suoraan sanoen voi sanoa, että en ole ihan varma asiasta. Peräsin tuolta Mukkulan puistikosta ja sitten tulin tänne ja päätin ottaa vähän ostetta, että selviäisi yhden liskodiskosta. Sentään tällä kertaa heräsin vaatteet päälle. Mä niin tiedän tunteen.
Kiitoksia paljon. Olkaa hyvä poistua.